2. Happonen. Vastassa Mika Laiho. Happonen kiertää hänet ja kiertää vielä Setälänkin. Niskanen. Ari Nysänen keskittää ja hyvin tuo KuPSin hyökkäys. Kuvio toimii ja kukapa muu kuin Heikki Turunen. Joukkueen ex-valmentaja näyttää, että maalintekotaito on edelleen tallella. Tuo on miehen 6. Cup-maali tässä turnauksessa ja tässä uudestaan tilanne hidastettuna. Harri Nyyssönen, numero 13, antaa oikein hyvin tuonne keskelle, josta Timo Westerinen kääntää suoraan yhdellä kosketuksella ja Heikki Turunen tulee. Hän ei ole paitsi, jos hän tulee oikea-aikaisesti tuosta hakalaisten välistä ja nostaa Olli Huttusen yli. 3 pelaajan hieno kombinaatio. Tässä Heikki Turunen. Siinä olivat kaikki Kuopion 3 kärkimiestä, niin Timo Westerinen kuin Jukka Turunenkin tuota tilannetta rakentamassa ja Heikki Turunen vie näin kun 14 minuuttia ottelun ensimmäistä jaksoa on pelattu. Kuopiolaiset riemukkaasti 1-0 johtoon. Ja Harri Nyyssönen antaa KuPSin kulmapotkut silloin kun tarvitaan vasemman jalan spesialistia. Tuomo Hyvärinen edessä varmasti tärkeässä roolissa häiritsemässä etutolpalla Huttusta sekä jatkamassa mahdollisesti. Ja paha tuo tilanne onkin. Tuomarin pilli on kuitenkin soinut siinä ilmeisesti. Katsotaanpa mikä on ratkaisu. Kari Herva juoksee tuonne linjamiehen, rajamiehen Markku Helteen luokse. Siinä oli maali. Rajamies näytti, että pallo oli maalissa ja tilanne on 2-0. Se kulmapotku meni suoraan sisään. Tuo on mielenkiintoista nähdä uudestaan. Näin tosiaankin käy. Kuopio johtaa 2-0. Tässä tuo näytti tilanteen uudestaan. Ja Olli Huttunen lyö pallon tuonne maalin kattoon. Erittäin vaikea sanoa tästä hidastusta. Joka tapauksessa Olli Huttusen kädestä pallo menee ylähirteen ja tulee siitä alas. Erittäin vaikea tästä kulmasta tulkita tilannetta, mutta sääntöhän sanoo sen, että pallo pitää olla kokonaisuudessaan sen tason sisäpuolella, mikä muodostuu ylähirren ja maaliviivan väliin. Ja näin Salosta tullut Mika Laiho, puoli tuntia ensimmäistä jaksoa pelattu, 2-0. Siis edelleen kuopiolaisten johtolukemat. Alve pystyy pitämään pallon ja Paavola rakastusalueella ja pääsee tuikkaamaan, mutta loistavasti tulee Rovio vastaan ja vielä toinenkin. Ja näin käy. Haka kaventaa. Siinä Jyrki Rovio KuPSin maalissa torjui kerran onnistuneesti, mutta jatkotilanteessa pääsi Mauri Holappa tekemään 4. Cup-maalinsa tällä kaudella ja varmasti tämän maalin jälkeen ottelu saa aivan toisenlaisen luonteen. 31 minuuttia hetken kuluttua pelattu. Ari Valve antoi tämän ratkaisevan läpisyötön ja Rovio torjuu kerran, pääsee toiseenkin laukaukseen väliin, mutta kuten näette pallon vauhti riittää ja Tuomo Hyvärinen joutuu sen maaliverkon pohjalta poimimaan. Tässä vielä kertaalleen Paavola vasemmallaan. Ja Holappa toimittaa sieltä pallon maaliin noin. Ari Valve teki todella upean pystysyötön. Juuri poikittain syöttö unohdettiin ja syötettiin pystyyn. Ja nyt on se tilanne, jolloin 2-1 johdossa oleva joukkue on Rautiainen vastassa on Hannu Turunen, hyvin pääsee Rautiainen päätyyn ja lähtee myös keskitys ja Mauri Holappa 1 maalin tässä ottelussa tehnyt kärkimies kurottaa. Aivan hän ei pallon yltänyt, eli jatkuu Happonen. Ja edelleen Kari Herva näyttää, että antaa pelin jatkua. Valve vetää ja vetää maalin! Se oli kovan luokan ratkaisu. Ari Valve veti suoraan kun tilaisuus tulee vasempaan alakulmaan. Monta kertaa Ari Valve on maalinteossa onnistunut, mutta liekö yhtä makeaa osumaa tehnyt. Haka tasoittaa 2-2. Valve laukaisee täydellisen vedon vasempaan alakulmaan. Jyrki Rovio ei voi mitään. Jo siinä aiemmin. Edelleen voittoa. Kuopiolaisethan ovat kertaalleen olleet Cup-finaalissa. Tämä tapahtui vuonna 1968 samanaikaisesti kuin Westerinen jälleen oikealla laidalla pyrkimässä päätyyn. Pistää pallon Rami Niemisen jalasta yli päätyrajan. Kuopion palloseuralle toinen kulmapotku tällä toisella pelijaksolla.
Edellisen kerran kun KuPS loppuottelussa oli, se myös korjasi Cup-kannun niminsä. Hakalla, kuten on jo aikaisemminkin tullut mainittua, on esiintymisiä Cup-finaalissa peräti 11 ja mestaruuksia komea määrä 9. Näin Kuopion kulmapotku hyvin takatolpalle. Huttunen torjuu pallon maaliin. Täydellinen lipsahdus tapahtuu siinä. Harri Nyyssönen, joka on tunnettu noista vasurin kierteistään, sai pallon niin kovan kierteen, että se kimpoaa kyllä Olli Huttusen käsistä